Toyota kaivoksella löytyy sitten Jaguarin XE-portfolio 3-litrainen V6 diiseli. Autolaito 35 000 km vuosimalli 2011 ja rekisteröityy viidelle. Automaattivaihteelle 6-lovisena, takaveto, metalli musta, tosiaan diiseli. CO-päästöt ainoastaan 184 tämän kokoisessa autossa kaupungilla, kaupungin kulutus 96, maantiellä 56 ja yhdistetty 7 ja tomografilavuus tarkalleen ottaen 2993 kuutiosenteissä. Teho 202 kW 275 hevosissa ja ahdin löytyy, eli siis tuo turbo 250 km tunnissa, huippunopeus 64, kiihtyvyys 600 newtonia on paljon sitten tuossa väännössä. Newtonmetriä. Tästä löytyy ajotietokonetta, automaattisesti ilmastointi, keliskoi, go, avaimeton käynnistys löytyy ja nahkapainosteinen ohjaus, pyöräratti siis. Nahkalla sisustettu netti, ravinnointijärjestelmät löytyy ja sitten on penkin lämmittimet, pysäköintitutkat ja sähkösäätöiset istuimet. Ja takaluukku sitten menee myös sähköllä kiinni ja auki. Lasin ostenit, tietysti sähköllä ja vakinopeuden säädintä, erikoisvannetta. Sitten on hieno tämä lasikatto tässä autossa. Tietenkin ajovakare- ja hallintajärjestelmä ja kuorismenettyvillä ESC, keskuslukko, luistonestojärjestelmä, ohjausten sivuturvat, tyyny eli airbagia, xenonit eli kaasunpurkausajovalot nokalla ja CD-soitintaradiolla. Huolto kirjattu auto, kaksilla renkailla auto tuletaan. Yksi omisteinen Suomi-auto ja täydellisellä tosiaan huoltokirjalla. Mukautuvat ajovalot tarkoittaa, että siellä sitten LED- ja päiväajovaloasento menee automaattisesti. Ja tässä on Jaguarin segmentalla tämä automaattivaihteisto, joka puhuu lovesena. Muutama varuste vielä tarkemmin, eli sisätilojen tunnelmavalaistus, mediahupi löytyy, takaistuinten tuuletus kautta jäähdytys, ilmastointi on siis nelialueinen, saa myös taakse jaettua lämmöt ja etuistuinten hieronta toiminen löytyy. Autohan löytyy siis Toyota kaivoksen Lasta Vantaalta.